Ja nyt sitten paneudumme siihen, joka kysymykseen, jossa yksi keskeinen argumentti on kaivosten puolesta, eli kaivosten työllistävä vaikutus, myyttejä ja todellisuutta vai todellisuutta. Ja tästä meille alustavana puheenvuoron käyttää professori Asko Suikkanen Lapin yliopistosta ja sitten kommenttipuheenvuoro Ritva Saarelainen Pohjois-Karjalan ELY-keskuksesta. Ja ei muuta kuin Askolle, ole hyvä. Niin hyvät. Niin hyvät ystävät. Tämä oli oikein mukava päästä, omalla tapaa mukava päästä pitämään tätä puheenvuoroa. Samoin eilinen päivä oli minusta hyvin antoisesti. Toi esille monia niitä asioita, joista tänään, kun keskustelemme kaivosasioista, ovat niitä tärkeitä ja olennaisia kysymyksiä. Ehkä sen verran, että se seminaari laittoi taas, niin kuin mulle monta kertaa tapahtui ja varmaan mullekin tutkijalle, miettimään niitä asioita, joista meinaa pitää sen luennon tai esityksen, niin laittoi miettimään uudestaan. Mä olin järjestäjille lähettänyt ton yhden tekstin ja tälläkin kertaa käy niin, että mä en pidä sitä lähetettyä, vaan tein sitten eilen illalla ja tänä aamuna käsinkirjoitettuna vähän ajattelin itse uudestaan tätä koko kaivoskeskustelua ja siihen tietenkin vaikutti myös se, että mikä tämän tilaisuuden luonne on. Ja se, että kansalaisliikkeiden merkitys yleensä ja tänä päivänä tässä kaivosasiassa on ja tulevaisuudessa erittäin, erittäin tärkeä. Muutama sana ihan omasta menneisyydestäni suhteessa näihin kaivoksiin, että 80-luvun loppupuolella meillä Suomessa oli tutkijoita, jotka tutkivat irtisanomisia ja erilaisten tehtaiden ja toimintojen lakkauttamisia. Ja yksi osa tätä hanketta oli, että opiskelijaryhmän kanssa aloimme tutkia 80-luvun loppupuolella Rautaruukin Rautuvaaran kaivoksen sulkemista. Ja sehän on hyvä esimerkki yleensä siitä, että millä tavalla kaivospolitiikkaa silloin Euroopassa ja Suomessa tehtiin, minkä takia kaivoksia sitten suljettiin. Tässä yhteydessä kannattaa mainostaa, koska olisin olemassa mukana tätä Ylen Areenassa olevaa, tällä hetkellä olevaa napapiirin kommoa, jossa tulee esille monet niistä asioista ja argumenteista, joista toivoisin, että käytäisi keskustelua. Tästä Rautuvaarasta voi sanoa sen verran, että kaivos lakkautettiin. Siihen liittyy tietenkin monia syitä, sekä Suomen sisäiseen talouteen liittyviä malmien maailmanmarkkinahintoihin ja niin edelleen. Siinä kaivosmiehille ja muille kävi hyvin onnellisesti. Kaikki irtisanotut käytännössä saivat työpaikan, jotka halusivat. Ja osa siirtyi Hämeenlinnan Rautaruukin tehtäjälle, osa Raaheen. Osasta tuli matkailuyrittäjiä Ylläkselle ja niin edelleen. Ja siinä yhteydessä kannattaa, jos joku ei ole nähnyt, niin katsoa vielä toi Karsmain elokuva Ariel, johon tämä meidänkin kaivostutkimus vaikutti tähän Kaurismäen ajatteluun, että mitä kaivosmiehille käy. Mutta mä olisin mennyt nyt sitten tähän aiheeseen ja aion käydä ehkä läpi ja niitä pelkästään niitä työllisyysvaikutuksia, vaan yleensä sellaisia asioita, joita tähän kaivokseen ja kaivosalaan, kaivospolitiikkaan tällä hetkellä liittyy. Jos ajatellaan Suomen tilannetta tällä hetkellä, niin erilaisten ennusteiden mukaan on arvioitu, että Suomeen vuoteen 2018 avataan 10-18 uutta kaivosta. Ja lähes kaikki niistä tulee olemaan näiden globaalien kaivosyhtiöiden avaamia. Nämä kaivosten suunnitelut investoinnit ylimalkaisesti arvioituna ovat noin 4-6 miljardiin euroon, siis tulevien
tulevien noin 6 vuoden aikana. Ja niiden on arvioitu työllistävään runsaat 5000 henkilöä sekä näiden yritysten omaa henkilöstöä että sitten alihankkijoita. Niissä juuri näitä niin sanottuja kerrannusvaikutuksia ei vielä ole laskettu, vaan ne on niiden lisäksi. Eli puhutaan erittäin suurista määristä ja suurista investoinneista. Ja tämä on minusta yhtäältä vaikuttamassa siihen, että kaivosala tällä hetkellä Suomessa näyttäytyy hyvin pitkälti tämän suomalaisen yhteiskunnan ja sen talouden pelastajana. Ja tilannetta voidaan verrata niin kuin aikaisempiin Suomen taloushistorian vaiheisiin, silloin kun puunjalostusteollisuus alkoi, silloin kun IT-ala 1980-luvun loppupuolella alkoi, siellä alettiin satsata ja siitä tuli tämmöinen uusi vahva alue ja niin edelleen. Mä väittäisin, että hyvin monen poliitikon tausta-ajatus on se, että tämä kaivosala tulee olemaan tämmöinen suomalaisen yhteiskunnan ja osin eurooppalaisen yhteiskunnan pelastava enkeli. Ja sen takia tullaan uskoakseni tulevaisuudessa hyvin paljon oikeuttamaan kaivoksia, kaivosten avaamisia ja niin edelleen ilman, että niitä välttämättä riittävästi tutkitaan ja niihin liittyviä kaikkia asioita ymmärretään. Mä kävisin vähän nyt tällä, voisi sanoa itsellenikin, peruskurssin omaisesti läpi, että mitkä on niin kuin näitä keskeisiä asioita, käsitteitä, ilmiöitä, joita tähän kaivosalaan liittyy. Ensinnäkin yksi asia, joka tuli eilisessä keskustelussa esille, on jonka Ron Saarinenkin otti esille, on tutkimuksen rooli. Ja väitteeni on, että niin ympäristötieteellisen, luonnontieteellisten kuin yhteiskuntatieteellisten tutkimusten rooli tällä hetkellä niin meillä kuin Euroopassa on liian heikko kaivosalalla. Sekä tutkimusvolyymi, rahoitus että myös sanoa, näkökulmat ja käsitteet ovat vasta kehittymässä, muotoutumassa. Ne eivät ole millään tavalla riittävästi muotoutuneet ja osin käytetään voisi sanoa lainakäsitteitä ja sellaisia käsitteitä, jotka eivät lähde tämän kaivosalan omasta, välttämättä siitä ilmiön omasta problematiikasta. Eli tämä tutkimuksen roolin vahvistaminen on aivan olennainen kysymys. Ja tässä tutkimuksessa voidaan ajatella, että siellä on sekä perustutkimuksen tarvetta eri asioissa, esimerkkinä juuri se, että millä tavalla erilaiset prosessit vaikuttaa ympäristöön. Eli kyllä nämä suomalaisetkin kemian professorit, muutamat ja niin edelleen ovat tuoneet esille, että meillä on liian vähän perustutkimusta, kokeellista tutkimusta siihen, että millä tavalla nämä kaivoksiin liittyvät tuotannolliset prosessit vaikuttaa ja nimenomaan miten ne vaikuttaa yhdysvaikutuksiin. Ja sitä pidetään selvästi niin kuin riittämättömän. Mutta sen rinnalla on sellaisen tutkimuksen tarvetta, joka pitäisi olla huomattavasti vahvempi, eli arviointitutkimus ja arviointitutkimuksen rooli kaivoksiin liittyen. Et mistä tämä arviointitutkimus tulee niin keskeiseksi ja välttämättömäksi tulee siitä, että meillä on YVA ja SVA-menettelylaki, joka siis säädettiin 1994, jossa velvoitetaan niitä, jotka käynnistää hankkeen, liittyy sitten rakentamiseen, kaivoksiin tai mihin tahansa, arvioimaan sen hankkeen mukanaan tuomia ympäristö- ja sosiaalisia vaikutuksia. No, tämä on se mielenkiintoinen asia, että millä tavalla se tällä hetkellä toteutuu tämä laki. Mä en nyt en käy sitä lakia sen tarkemmin lävitse, mutta siinä on tämä vastuutaho, jota velvoitetaan tekemään tämmöinen vaikuttavuusohjelma. Ja tämä rakentaja tai vastuutaho on sitten velvollinen tämän ohjelman mukaisesti valitsemaan jonkun, joka sen tekee. Ja tällä hetkellä monta kertaa meillä Suomessa tekijänä on konsultti ja suomalaisessa todellisuudessa 2 konsulttifirmaa hallitsee lähes kokonaan tätä arviointi
tai ympäristövaikutusta ja sosiaalisten vaikutusten arviointibisnestä. Eli tämä konsulttien rooli on tässä erittäin tärkeä ja viranomaiset toimii lain mukaan yhteyshenkilönä. Heidän tehtävänä on erityisesti valvoa sitä, että tämä vaikuttavuusarviointi tehdään. Mutta oma tulkintani on, että tämä laki ei kunnolla sano sitä, että minkälaisena se tehdään ja kuka sen tekee. Että onko tämä tekijä auktorisoitu, onko heillä tämmöinen auktorisoitu osaaminen arviointiin. Ja tässä suhteessa esimerkiksi suomalainen yliopistolaitos on niin kuin menettänyt ja menettämässä asemiaan arviointiosaajan. Ihan lyhyesti tilanne Euroopassa on se, että meillä on tämmöisiä auktorisoituja yliopistoja, joilla on oikeus ja katsotaan, että heillä on osaamista tehdä arviointia. Esimerkiksi Ruotsissa on yksi, Gotlandissa on Glasgow'n yliopisto ja niin edelleen. Meillä on EU-puitteissa eri maissa tämmöisiä auktorisoituja yliopistoja, joilla on tämä oikeus tehdä näitä arviointeja. Suomessa silloin, kun Hyvä ja SVA tuli suomalaiseen todellisuuteen, niin arviointiosaaminen oli heikkoa. Arviointiosaaminen meillä alkoi sitä myötä, että Suomi liittyi EU-hun ja yliopistolaitoksen puolella tämä arviointiosaaminen oli monella tapaa ongelmallista. Muistan itse, että kirjoitin Keijo Piiraisen kanssa artikkeli Janus-lehteen arvioinnista ja implementaatioteorioista vuonna 1991. Eri yliopiston edustajien vastaus oli tyrmäävä. Muun muassa nyt eläkkeellä oleva professori Heikki Lehtonen kirjoitti, että toivottavasti koskaan nämä opit Yhdysvalloista eivät rantaudu suomalaiseen yliopistolaitokseen. Ja puhuttiin niin kuin vakavista asioista, tutkimuksella siitä, että millä tavalla saadaan aikaan tai näkymään erilaisten hankkeiden ja asioiden vaikuttavuus. No, tämä arviointiosaamisesta ehkä vaan sen verran, että tällä hetkellä jo maailmalla on menossa neljännen ja viidennen sukupolven arviointiteorioiden kehittyminen. Tämä neljän sukupolven arviointiteoriat ovat tämmöisiä realistisen arvioinnin teorioita, joita Paulson ja Tilleyn kirjoitussa 10 vuotta toi vahvasti esiin. Ja niiden perusajatus on se, että arviointi pitää tehdä kaavalla C plus M on yhtä kuin O. Eli konteksti plus mekanismi tuottaa tiettyjä tuotoksia, tiettyjä seuraamuksia. Ja tästä käyttää nimistä realistinen arviointi. Ja siinä lähdetään tutkimaan sitä, että mikä on sen toimintaympäristön, jossa esimerkiksi kaivoshanke on, ja mikä on sitten sen itse kaivoshankkeen, miten se toteutetaan, sen osuus näihin tuotoksiin. Nyt on hyvin mielenkiintoista tässä yhteydessä verrata sitä keskustelua EU:ssa ja Suomessa, jota esimerkiksi SVS:stä ja YVA:stä käydään. Käsitteenä on impact assessment, eli tämä vaikutus on englanniksi termiä impact, ja tämä vaikutus tulee sitten sanasta assessment. Ja tämä on niin kuin se kieli, jota Euroopassa ja tässä SVS hyvässä käytetään. Itse lähden siitä, että tämä käsite on väärä. Käsitteen pitäisi olla outcome evaluation, eli näiden tuotosten tai seurausten arviointi. Ja tässä ei ole kysymys näistä sanoista, vaan tässä on kysymys erilaista näkökulmasta ja siitä, miten ymmärretään vaikutus. Että sitä ei ymmärretä vaan semmoinen välittömänä, jonka voisi sanoa tämmöisenä luonnontieteenomaisena ajattelun pohjalta, että joku vaikuttaa, joku black box, musta laatikko tyyli, joku lääke tai joku muu vaikuttaa ihmisen kehoon, se parantaa sen. Eikä huomioida mitään muita tekijöitä, jotka mahdollisesti siihen liittyy. Siis se heijastaa tietyn tyyppistä niin kuin ajattelua. Ja kun me ajatellaan erilaisten yhteiskunnallisten ilmiöiden osalta, on se sitten kaivos tai on se joku poliittinen toimenpide, on se jotain työvoimapolitiikkaa tai jotain muuta, siinä pitää laajemmin huomioida se konteksti, se aika, se historia, ne olosuhteet, joissa se tapahtuu, ne toimijat, jotka siinä on. Ja
ei vain ottaa huomioon tiettyjä esimerkiksi taloudellisia vaikutuksia, vaan hyvin laajasti seuraamuksia. Tämä termi outcome on minusta silloin huomattavasti parempi lähtökohdiltaan kuin impact tai effect. No tästä voidaan jatkaa siihen, että kun me käymme tänä päivänä tätä kaivoskeskustelua, silloin me tarvitaan sen tyyppistä keskustelua, jolloin tätä asiaa arvioidaan eri toimijoiden näkökulmasta. Ja väittäisin, että tällä hetkellä tämä keskustelu hyvin pitkälti käy kaivosyhtiöiden ja valtion näkökulmasta. Ja muita toimijoita ei riittävästi tässä keskustelussa huomioida. Ette varmaan voi antaa yhtään esimerkkiä siitä, että ovatko tähän kaivoskeskusteluun osallistuneet ne, jotka ovat töissä näissä yrityksissä. Siis työntekijät ja henkilöstö eivät tällä hetkellä, kaivosten työntekijät ja henkilöstö, eivät ollenkaan osallistu tähän kaivoskeskusteluun. Miksi? Onko heidät peloteltu? Eivätkö he uskalla? Mistä se johtuu? Että jos ajatellaan jotain suomalaista teollisuushistoriaa, niin kyllähän näiden uusien toimialojen yritysten työntekijät ovat alusta alkaen osallistuneet siihen keskusteluun ja osallistuneet myös sen toimialan kehittämiseen ja niin edelleen. Ajatellaan paperityöläisiä Suomessa tai IG Metallin työntekijöitä Saksassa tai niin edelleen. Nämä henkilöstö ovat kantaneet sitä toimialaa ja sen yrityksen kehittämistä ja niin edelleen. Miksei kaivoksissa? Miksei kaivosyhtiössä? Kaivoksessa ja kaivosalalla täytyy olla jotain erityistä ja myös niissä työpaikoissa. Minkä takia nykyistä kaivoksista ei muodostu sellaisia tehdasyhteisöjä kuin esimerkiksi muodostuu puunjalostusteollisuuteen liittyen hyvin monelle paikkakunnalle? Itse olen Valkeakoskelta. Valkeakoskella oli mainio tehdasyhteisö aikoinaan. Tervakoskella, jota on tutkittu, ja Varkaus. Meillä on hyvin Kuusankoski, meillä on hyvin monia esimerkkejä siitä, että muodostuu yhteisöjä. Ja siinä olennaista on se, että siinä muodostuu sen yhteisö ja tehtaan välinen kudos, tai yrityksen ja paikallisen yhteisön välinen kudos, sidos. Minkä takia sitä ei ole muodostunut kaivosyhteisöissä? Tässä tutkimuksen Rautuvaarassa, Kolarissa, niin silloin 80-luvun lopulla, niin se sidos oli lähinnä kunnan ja kaivoksen rautaruukin välillä. Ja se oli rautaruukkivetoinen sidos. Mutta siinäkin, vaikka se oli valtionyhtiö, se oli huomattavasti pienempi ja kansalliset toimijat, niin sen yhteisön muodostumissa oli monenlaisia ongelmia. No mä lähtisin vähän käymään ihan lyhyesti tätä keskustelua näistä eri toimijoista. Ihan semmoisen matkan, että nähdään, minkälaisia asioita pitäisi ottaa huomioon, kun me käymme tätä keskustelua eri toimijoille, jotka ovat olennaisia näille eri toimijoille. Jos lähdetään nyt näistä yhtiöistä, kaivosyhtiöistä liikkeelle. Ne ovat siis tällä hetkellä suurimmaksi osaksi meillä ja muualla Euroopassa ja maailmassa globaaleja kaivosyhtiöitä. Niillä ei ole, voisi sanoa, mitään perusisänmaata. Niillä on osakkeenomistajat, niillä on toimiva johto, joka on mielenkiintoisella tavalla rekrytoitu. Ja yritysten henkilöstö muodostuu hyvin monen osahankkijan yrityksen työntekijöistä. Eli nykyisillä suomalaisissa kaivoksissa siellä on hyvin haalareiden tai selissä lukee erilaisia yhtiöitä. Siellä ei ole siis yksi yhtiö ja yhden yhtiön työntekijät, vaan siellä on hyvin monia. Mutta näiden kaivosten osalta tämän lisäksi hyvin tärkeä kysymys on kaivosten elinkaari. Ja tämä kaivosten elinkaaren problematiikka tulee tähän kaivoskeskusteluun ja näihin kaivosasioihin hyvin monella tavalla. Eli nämä elinkaari voi olla, tai voidaan lähteä ensinnäkin siitä, että se elinkaari ei ala vaan siitä, kun se kaivos perustetaan, vaan se elinkaari alkaa ehkä kymmeniä vuosia aikaisemmin malmin etsinnästä, siihen liittyvistä asioista, tämän yrityksen suunnittelusta, tämmöisen verkoston luomisesta, joka rahoittaa sen kaivoshankkeen ja niin edelleen. Eli
se aika, joka edeltää sitä kaivoksen avaamista, voi olla 10-30 vuoteen edelleenkin. Se ei ole juurikaan lyhentynyt. Ja tähän elinkaareen liittyy varsin vahvasti myös sen teknologian hankkiminen, liittyen siihen malmiin. Ja tämä on esimerkiksi sellainen yksi asia, että kenellä on hallussaan tämän malmin on ensimmäiseen jalostusvaiheeseen liittyvä teknologia? Onko se konsultilla, sillä kaivosyhtiöllä vai kenellä? Ja voidaanko tätä prosessia jollain tavalla säädellä? Niin mä oon väittämässä, että valtion toimijan rooli alkaa monta kertaa tämän suunnitteluvaiheen loppupuolella ja se liittyy tähän käynnistymiseen ja sen käyttöönottoon. Ja esimerkiksi valtio tämmöisenä tasapuolisena toimijana ei ole mukana näissä ensimmäisissä suunnitteluprosesseissa, jolloin on aivan olennainen vaikutus siihen, minkälaisena se kaivos toteutuu. Onko se mahdollista? Siitä pitäisi tietenkin käydä keskustelua. Mutta tämä elinkaari muodostuu siis vaiheesta, siellä on suunnitteluvaihe, siellä on tämmöinen testausvaihe, siellä on käynnistymisvaihe, siellä on tämä voimassa tai tuotannossa olovaihe, jossa on erilaisia osioita ja niin edelleen. Ja nyt näiden vaiheiden dynamiikka on kaivosyhtiölle ja myös valtiolle aivan olennaisen tärkeä. Mihin tämän elinkaaren vaiheeseen julkisen sektorin toiminnot sitten liittyy? Minkälaisena ne toteutuu ja niin edelleen. Tässä muutamia sanoja tästä yhtiön roolista. Sitten jos mennään tähän valtion rooliin, niin periaatteessa me ollaan ajateltu, että nämä valtion, jos ajatellaan tätä viime viikkojen kaivoskeskustelua, joka on ollut julkisuudessa, niin siinähän on ajateltu, että valtiolla on kolme tämmöistä tai neljä vahvaa aluetta, joilla se voi toimia. Yksi, joka liittyy tähän lupaprosessiin ja kaikkiin niihin asioihin, jotka koskee kaivoslupien myöntämistä. Se on silloin viranomaistoimintaa, siihen mahdollisesti liittyy valvontaa, ehkä jonkinlaisia ehtoja ja niin edelleen. Ja eri maat tässä toimii vähän eri tavalla. Sitten on verotuskäytäntö, ja se on ollut hyvin mielenkiintoista tässä verotuskeskustelussa se, että käydään verotuskeskustelua vaan siitä näkökulmasta, että asetetaanko kaivoksille niiden tuotteille tai niille jonkinlaisia veroja. Ja entisenä jonkin aikaa kansantaloustieteilijänäkin olleena, niin voisi sanoa, että ei veropolitiikka niin kuin muodostu pelkästään niistä veroista, jotka on niin kuin rasitteita ja maksuja eri tahoille, vaan veropolitiikka voi olla luonteeltaan myös kannustavaa ja palkitsevaa. Siis verotus ei ole perusluonteeltaan pelkästään keppiä, vaan se voi olla myös porkkana. Ja tässä kaivoskeskustelussa ei ole tullut esille se, että lähdetään palkitsemaan yrityksiä, jotka toimii hyvien käytäntöjen mukaisesti. On täysin mahdollista nykyisten verolakienkin puitteissa se, että suositaan kaivosta, joka tyyliin jalostaa maassa, joka jättää hyvin paljon siitä kaivoksen tuotosta siihen kansallisvaltioon ja niin edelleen. Ja nämä niin kuin eri vaihtoehdot liittyen tähän veropolitiikkaan ei ole tullut esille. Toinen koskee rojaltteja, että valtiolla on mahdollisuus käyttää rojaltteja, joita eri maissa käytetään sen malmion maailmanmarkkinahinnan pohjalta tietty osuus tai siitä maasta tai niin edelleen. Ja jos ajatellaan, että tämä keskustelu on meillekin edelleen käynyt tämän verojen ja rojaltien osalta hyvinkin yksipuolisella tavalla, mutta sen rinnalla on juuri tämä lupamenettelyn käyttö, joka lupamenettely ei tarvitse olla luonteeltaan pelkästään kyllä-ei-menettelyä, vaan se voi olla luonteeltaan ehdollista. Valtio voi myöntää kaivosluvan ehdollisen. Mikään nykyinen kaivoslakikaan sitä ei estä. Eli lupa voidaan myöntää määräaikaiseksi, 5 vuotta, 10 vuotta, ja jolloin tätä kaivoksen toteutumista ja toimintaa tarkastellaan
uudestaan luvan ehtoja myönnetään, jos ei se täytä tiettyjä kysymyksiä, tiettyjä niin kuin hyväksyttäviä ehtoja tai niin edelleen. Eli tämä lupamenettelyn vahvistaminen ja lupamenettelyn monipuolistaminen, verotuspolitiikan keinojen käyttöönotto ja sitten kolmantena hyvin tärkeää on, että näihin ehtoihin voidaan kytkeä esimerkiksi jatkojalostus. Ja tämä jatkojalostus ei ole niin kuin minusta luonteeltaan pelkästään niin kuin teknologista toimintaa, vaan siihen liittyy myös hyvin vahvasti innovaatiotoiminta, tutkimustoiminta, yliopistot, koulutusjärjestelmät ja niin edelleen. Ja tämä on se alue, joka meillä Suomessa on hyvin pitkälti niin kuin laiminlyöty. Jos ajatellaan Ruotsia, ja Ruotsi siis ei tehnyt samaa päätöstä kuin Suomi silloin 90-lukujen taitteessa, se ei lopettanut valtion kaivosyhtiötä LKAB:tä, vaan se jopa vahvisti kaivosyhtiötä ja loi myös suhteessa korkeakouluihin innovaatiojärjestelmä. Luulen yliopisto on hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla sen roolia vahvistettiin tämän LKA, liittyen LKAB. Ja meillä niin kuin tämän tyyppisiä käytäntöjä ei tehty, koska näistä valtiosta kaivosyhtiöistä tai valtion yhtiöiden kaivostoiminnasta luovuttiin. Eli tämä niin kuin jalostus ymmärrettynä niin, että siihen liittyy hyvin laajamittainen innovaatioverkosto, on tietenkin mahdollista edelleenkin, ja nyt tullaan näihin uusiin kaivoksiin, että jos meillä avataan 10-15 uutta kaivosta tulevien vuosien aikana, se keskustelu pitäisi aloittaa nyt, minkälainen jalostustoiminta näihin malmioihin tulee liittyä. Näitä kaivoslupia ei voida myöntää, jos niitä ei ehdollisteta näitä kansainvälisiä kaivosyhtiöitä. Mä otan pikkasen myös tätä kunnan roolia. Kunnan rooli kaivosasioissa ja paikallisten yhteisöjen rooli on äärimmäisen tärkeä. Ja keskusteluun ei ole noussut vielä se, että millä tavalla tuetaan ja vahvistetaan paikallisia yhteisöjä ja kuntia, joilla nämä kaivokset sijaitsevat. Kunnat joutuu tänä päivänä aika pitkälti ottamaan riskit kaivostoimintaan liittyen, rakentamaan asuntoja tai rakennuttamaan asuntoja, kouluja ja niin edelleen. Nyt se kysymys kuuluu, että millä tavalla valtio sitten tukee näitä kunnallisia projekteja, joilla mahdollistetaan kaivospaikkakuntien infrastruktuuri. Kuntien ja valtion välillä on tasausjärjestelmä ja valtionapujärjestelmä ja niin edelleen, mutta siellä on hyvin monia mekanismeja, jotka niin kuin siirtää rahasuhteita kunnan ja vastuita kunnan ja valtion välillä. Nyt se keskustelu pitäisi nostaa, että millä tavalla se tehdään nyt ja tulevaisuudessa niillä paikkakunnilla, joille kaivos tulee sijoittaa. Tällä hetkellä mekanismi toimii sillä tavalla, että jos jollain paikkakunnalla on kaivosyhtiö, joka tuottaa voittoa, joka ei ole välttämättä kovin yleistä tänä päivänä, niin, ja maksaa myös yhteisöveroa kiinteistöveron lisäksi, valtio ei välttämättä tulouta kaikkia tämän veron tuottoja sille kunnalle. Eli sitä ehdollistetaan, sitä kunnan saamaa tuloa. Sotkamon kunta voidaan kilauttaa, tai kunnanjohtaja Petri Kauppiselle, hän ei äsken vastannut, kun koitin ennen seminaaria hänelle soittaa, valtio ei ole tulouttanut, Stalvaara ei juurikaan maksa, mutta ei ole tulouttanut vuoden 2012 loppuvuoden yhteisövero-osuuksia. Minkä takia? Tämä koskee monia muitakin paikkakuntia. Meillä ei tule keskusteluun se, että millä ehdoilla ja millä kriteereillä tänä päivänä toteutuu tämä kuntien ja valtion tasausjärjestelmä. Millä tavalla kohdellaan odottamattomia tuottoja, jos joku yhtiö tuottaa ja niin edelleen. Tässä kaivoskeskustelussa kaivannaisteollisuuden puheenjohtaja Suomella esimerkiksi koko ajan ottaa esille, että miten joku onnistunut kaivos on maksanut viimeisen 5 vuoden aikana 180 miljoonaa euroa yhteisöveroa.
mutta hän ei puhu samassa yhteydessä, että kuinka paljon, minne se vero on mennyt ja kuinka paljon on palautunut sille paikkakunnalle. Ne on eri asioita. Ja siinä mielessä tämä keskustelu on liian yksinkertaista. Eli jos kunta ottaa riskejä tänä päivänä, rakentaen kouluja ja nieleen, niin tasausjärjestelmän pitäisi tukea sitä riskinottoa, eikä niin kuin rangaista. Ja tämä koskee, voisi sanoa, että tällä hetkellä valtio tasapainoilee näiden valtion osuuksien, valtionapujen ja sitten näiden tuottojen välillä. Ja yksinkertaista ei ole se, että nämä verotuotot on sellaisia kuin on oletettu. Ja parhaitenhan tämä näkyy niissä arvioissa, jotka kaivoksiin liittyy, joita tuo Ruraria-instituutti on tehnyt. Se tuli hyvin esille, jos joku katsoi sen napapirin kommo, jossa professori toteaa, että Talvivaara tuottaa, mitä se oli, 28 miljoonaa yhteisöveroja vuodessa ja vähintään 3 miljoonaa euroa Sotkamon kunnalle vuosittain. Sotkamon kunnan koko yhteisöverotuotto on tällä hetkellä 2 miljoonaa euroa. Et eli ei ole otettu huomioon niitä ehdollistavia tekijöitä. Yksi toimija tässä on esimerkiksi maanomistajat. Mikä on maanomistajien ja niiden luontaiselinkeinojen rooli, jotka käyttää näitä kaivosalueita? Meillähän tämä kaivosoma lähtee siitä, että löytäjä saa pitää sen löytämänsä malmion periaatteessa tuotot, ja sitten maanomistajalle korvataan siitä maasta uuden kaivoslain perusteen. Ja väittäisin, että keskustelu siinä mielessä, että onko tämä riittävää, se, että siinä pohditaan, että mikä on esimerkiksi luontaiselinkeinojen poronhoidon tai jonkun muun menetykset tai rooli liittyen siihen kaivostoimintaan ja nieleen. On ehkä lähtökohdiltaan riittämätön, kun pitäisi katsoa enemmän niin kuin tulevaisuuteen, että minkälaisia mahdollisuuksia, muita mahdollisuuksia siihen liittyen on. Ja se liittyy koko tähän ESVA ja hyvään menettelyyn, että minusta lainsäädäntö periaatteessa lähtee siitä ajatuksesta, että jos tehdään vaan tämmöisiä vaikuttavuusselostuksia, mutta siinä yhteydessä lainsäädäntö hyvin tärkeästi, puheenjohtaja tulee kohta lopettaa, lähtee siitä, että nimenomaan pitäisi pohtia vaihtoehtoja. Ja nyt nämä vaihtoehdot, joita paikallisille toiminnoille tai luontaiselinkeinoille siinä tilanteessa on, ei tule kartoitettu. Ja siinä on hyvinkin pitkälti näistä asioista luovuttu. Mä menisin pikkasen sitten näihin vaikutuksiin. Mä huomaan tuon puheenjohtajan huolen. Mä otan pari esimerkkiä näistä vaikutuksista. Meillä on tällä hetkellä tällä Pohjois-Suomen tutkimusryhmällä, jossa on siis oululaisia tutkijoita ja rovaniemeläisiä tutkijoita. Ollaan pariin suuntaan etenemässä ja koetaan tuoda vähän uusia asioita tähän keskusteluun ja näiden ilmiöiden tutkimiseen. Ensinnäkin meillä on kansainvälinen hanke, jossa tullaan vertaamaan Venäjän, Pohjois-Norjan, Pohjois-Ruotsin ja Pohjois-Suomen kaivospaikkakuntia. Siellä on muutamia kaivospaikkakuntia kustakin maasta ja koetaan ottaa hyvin samantapaisia kaivoksia ja verrata, että millä tavalla nämä eri toiminnot eroavat eri maissa. Miten nämä vaikutukset eroavat, miten verotuskäytännöt, miten rojaltit ja niille. Eli tehdään tämmöistä vertailevaa tutkimusta, joka tässä pari viikkoa sitten aloitettiin. Ja yksi osio tähän tutkimukseen on sitten se, että tutkitaan tarkemmin nimenomaan tätä SVA ja hyvämenettelyä ja miten niitä on tehty. Ja siinä tutkijana on Leena Suopiäri, joka on se meidän ryhmän vastuuhenkilö, ja siitä on hyvin pian tulossa tuloksia. Nyt tässä näyttää siltä, että tässä SVA hyvä problematiikassa nämä sosiaalisten vaikutusten arviointi jää hyvin vähäiselle. Eli nämä hyvät kirjat on noin 100-150 sivuisia tekstejä, jotka konsultti on pääsääntöisesti tehnyt, ja sitten siellä tämä SVA-osio, joka tehdään periaatteessa erikseen, on muutama sivu. 400
10 sivuun. Ja se on aivan sen konsultin asia, mitä se valitsee sitten näistä asioista, joskin se tekeminen ei välttämättä ei ole niin kuin onnistuneen. Yksi osio on sitten tämä kuntien paikallisyhteisöjen kautta tutkia, että minkälaisiksi nämä yhteisöt muodostuu ja minkälaisia vaikutuksia. No tämän ajanpuutteen takia mä otan vaan tuolla tällä koneella on sieltä, jaha, se ei mennytkin siitä, no ei väliä, niin siellä on tarkemmin esimerkiksi tästä Sodankylä, tai Sotkamosta ja Kainuusta ja Talvivaaran suhteesta siihen. Mutta mä ottaisin, mihin itse olen tällä hetkellä menossa tässä tutkimuksessa, on Kittilä ja Sodankylä. Eli Kittilässä on se kultakaivos ja Sodankylässä on sitten pari kaivosta, toisinaan tämä Kevitsa tai vanha nimi on Kevitsa. Ja nyt esimerkkinä on hyvä katsoa näitä vaikutuksia tämän Kittilän kautta, että Kittilässä on siis kultakaivos ja Kittilässä on voimakas matkailupuumi. Ja minusta tämä Kittilän esimerkki on hyvä esimerkki siitä, missä näkyy Myrdalin ajatus siitä, että aluetalouteen, että alueet lähtee kehittymään, jos niihin tulee riittävän voimakas tämmöinen myönteinen kierre, jossa useampi asia kulminoituu ja yhdistyy. Se on se Myrdalin ajatus sieltä 50-luvun loppupuolelta. Ja samaten, että semmoinen alue alkaa taantua, jos siihen kasautuu näitä kielteisiä juttuja, suljetaan joku yritys tai suljetaan jotain, vähennetään valtion toimintaa, niin ne alkaa kasautua. Ja niin siitä tulee tämmöinen laskeva spiraali sitten. Ja tässä Kittilässä näkyy, mä oon siis sitä pystynyt seuraamaan sitä nyt vuoteen 2011, niin siinä näkyy nämä niin kuin kumuloituvan myönteisen kehityksen, tuen ollut minä, kierre aivan selvästi. Kittilän verotulot on tällä hetkellä korkeammalla tasolla kuin koko maassa keskimäärin. Valtionosuudet ovat vähentyneet tämän kehityksen myötä. Kunnan nettokustannukset ovat hyvin, hyvin edulliset. Nuorten ikäluokkien osuus on korkeampi kuin sisällä 18-vuotiaiden koko maassa keskimäärin. Eläkeläisiä ei ole juuri ollenkaan. Toimeentulotukeen turvautuvia henkilöitä Kittilässä oli 2011 3%, selvästi vähemmän kuin koko maassa. Siis monet tekijät näyttää niin kuin erittäin hyvältä tämän Kittilän osalta. Ainut ongelma on työttömyys. Siis kaivos ja matkailu ei ole pystynyt ratkaisemaan rakennetyöttömyyden ongelmaa. Työttömyysaste ei ole alentunut sillä tavalla, kun nämä muut indikaattorit olisi olettanut, ja myös pitkäaikaistyöttömiä on hyvin paljon. Eli se tausta on se, että työttömiä henkilöitä ei ole pystytty niin kuin työllistämään ei sen paremmin tähän turismialueelle kuin kaivosalueelle. Ja se on taas niin kuin oma problematiikkansa. Mutta tästä voisi sanoa sen, että tämä kaivosten vaikutus tähän aluekehitykseen ei niin kuin toteudu, voisi sanoa suoraan, vaan siinä on hyvin monia ehdollistavia tekijöitä. Ja siinä niin kuin vaaditaan periaatteessa niin kuin se, että asiat loksahtaa kohdalleen. Sillä hyvin monien asioiden täytyy tapahtua niin kuin samanaikaisesti, tukea toisiaan mieleen, jotta se näkyy sen alueen myönteisenä kehityksenä. Ja myös päinvastoin. Ja samaten nämä työllisyysvaikutukset on monella tapaa ehdollistuvia, että jos me ajatellaan tuota Talvivaaraa, niin siellä noin 500 työntekijää Sotkamon kunnassa asuu noin 100, ja niin kuin kaivoksen vaikutukset verotuloina ja muina ei niin kuin kovin dramaattisen hyvin näy siihen Sotkamon talouteen, koska ihmiset pendelöi ja asuu muualla ja on monia muita ehdollistavia tekijöitä. Eli yksi kaivos ja sen niin kuin välittömät investoinnit eivät välttämättä näy sen alueen taloudessa tai työllisyydessä. Ja juuri missään ne ei meillä eikä muuallakaan ei ole ratkaissut tätä työttömyysongelmaa. Mutta olen nöyrä ja noudatan puheenjohtajan kehotusta siirtää sivuun. Kiitoksia.